No nyt sitten lähdetään katsomaan, että miten tämä Vesan paita ja sukka tehtävä nyt oikein pitäisi laskeskella. Ja mä oon tuohon tehnyt vähän Exceliä valmiiksi, että päästään yhdessä sitä tekemään, niin mä näytän sitten siinä vähän, että mitä siinä pitäisi tehdä, ja se toivon mukaan sitten myöskin vähän niin kuin tätä tehtävää sitten teille selventää. Joten otetaan sieltä nyt sitten Exceli, kunhan mä sen tätä jostain löydän. Tuoltahan se löytyy. Näin. Ja tähän Exceliin on nyt laitettu valmiiksi tehtävänanto. Siinä on tuo vaihtoehto A, vaihtoehto B. Tehtävänä pohtia, kumpi näistä on parempi. Ja sitten siinä on annettu tämä vinkki, että miten tämä tehtävä kannattaa tehdä. Eli lähdetään rakentamaan tuota vaihtoehtoa B nyt ensiksi taulukkomuotoon. Ja sitten olisi tarkoitus sitä laskea noita sisäisiä korkokantoja ja sitten sen perusteella sitten nettonykyarvot siinä A-kohdan tapauksessa. Ja sitten tuossa kerrotaan, että jos tuloksena A-kohta on 30 000 euroa ylitte, niin näin ollen A-kohta on kannattavampi, ja jos alle, niin B-kohta on kannattavampi. Ja jossain kohtaa siellä sitten pitäisi tapahtua sillä tavalla, että tuo B-kohta muuttuu kannattavammaksi, niin katsotaan millä tavalla tämä nyt sitten oikein rakentuu. Ja nyt sitten se, että me lähdetään tekemään tuommoista tällaista, että me saadaan yleensäkin laskettua sisäinen korkokanta, niin meidän pitää lähteä rakentamaan tuosta kassavirtaa. Siis sitä korkokantaa käsitellään siellä kappaleessa 9.6. Se kassavirta rakennetaan sillä tavalla, että me ensiksi laitetaan nykytilanne. Ja nyt tässä kohtaa se nykytilanne on se, että me tehdään siihen se 30 000 investointi, niin se on niin kuin miinusmerkki. Että se on miinus 30 000 tämä alkutilanne. Ja sitten tuossa sanotaan, että 3 ekan vuoden aikana tulee tappio 5 000 per vuosi, tai kuluja tai tuottoja tästä järjestelmästä, mikä tämä ikinä sitten onkaan. Ja sen jälkeen sitten vasta rupeaa tulemaan sitten voittoa, eli 4, 5, 6 ja 7 tuottaisi sitten 30 000 per vuosi. Ja tämän näköinen on siis tämä ensimmäisen keissin tilanne. Ja sitten tuossa sanotaan, että taulukko pitäisi tehdä sellaiseksi, että nämä nettotulot, jotka täällä on, niin nousisi aina 50 000 2 000 välein. Ja se nyt sitten Excelissä kannattaa rakentaa niin, että me laitetaan tuonne 32 000 jokaiseen. Ja sitten kun me saadaan tämä, niin me pystytään Excelissä maalaamaan nämä 2 ekaa ja sitten vetämään tänne näin tonne, niin me saadaan ne helposti tuohon, ja nämä on vakioita, niin me voidaan kopipastata kaikkiin näihin edellisiin tuolla tavalla noin. Ja siinä on nyt se taulukko. Ainakaan mä nyt en keksi mitään tapaa rakentaa nyt muuten kuin tällä aika manuaalisesti, että jos joku keksii, niin hyvä niin, mutta ainakin tällä tavalla se nyt sitten tuohon saadaan se taulukko suht nopeasti. Ja nyt sitten ne sisäiset korkokannat. Nehän saadaan nyt sitten sillä sisäinen piste korko, tai sitten tällä IRR:llä, tässä kun mulla on tämä englanninkielinen, niin mä katson sitä IRR, eli sillä suhteellisen helposti homma toimii, että sinne pitää nyt pistää suoraan tästä meidän kassavirrastamme kaikki nämä lukemat, mitä meillä siellä on. Ja pikkusen voitaisiin ottaa tarkkuutta lisää, niin 2 desimaalilla, niin tuosta ekasta tulee tommonen. Ja nyt sitten kun me kopipastataan tämä samainen kaava koko tällä rimpsulle, niin me saadaan nämä sisäiset korkokannat näihin jokaiseen keissiin. Ja nyt voisin, ennen kuin me jatketaan tehtävän tekemistä, niin mä voisin koittaa vähän näyttää teille, että mitä tämä tarkoittaa nyt tämä sisäinen korkokanta. Niin otetaan tästä tämä eka tilanne, tarkastellaan näitä. Niin mä pistän tänne nyt ne samat ne vuodet 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7 ja kopipastaan tonne miinus 5 000 tulee tonne 3 ekaan ja sitten tulee 30 000 tulee tonne 4 vikaan. Niin lasketaanpas nyt sitten näiden nykyarvo, nettonykyarvo käyttämällä tätä sisäisen korkokannan tai 22,62%, niin katsotaan mitä siitä tulee.
nettonykyarvot. Näin. Niin katsotaanpas ihan present-valuella vaikkapa. Niin otetaan tuota tuo rate, kiinnitetään se. Otetaan tuota montako vuotta me halutaan sitä diskontata, tuo 1 vuosi tuossa, ja mikä lukema miinusmerkillä muistatte aina tuon. Niin esimerkiksi tämä eka nyt sitten on miinusmerkki, niin kuin se nyt tässä pitäisi ollakin, koska se on miinusmerkkinen lukema. Sitten vetästään tämä sama hoito tänne kaikkiin, niin nyt se pistetään sinne, että se on generaali, niin nyt se antaa meille kaikkiin nämä tulokset, ja esimerkiksi tämä, se käyttää nyt, kun mä kiinnitin tämän tonne, niin sen pitää kiinteänä sinne, ja sitten se menee eteenpäin, ymmärtää ottaa oikea lukema ja ymmärtää diskontata sen sitten oikealla vuosella. No mitä silloin meille tästä on, niin nyt jos me lasketaan nämä nettonykyarvot yhteen tänne, me huomataan, että kas kummaa niistä tulee 30 000. Eli mitä tässä niin kuin tarkoitetaan tällä sisäisellä korkokannalla, niin se laskee teille sellaisen korkokannan, milloin tämä olisi sama kuin se meidän laittama investointi, eli 30 000. Niin tämä on niin kuin se, mitä tästä saadaan. Ihan sillä niin kuin ehkä ihan hyvä ymmärtää, että miten tämä niin kuin liittyy tähän kokonaisuuteen. Ja nyt sitten me mennään tätä tehtävänantoa eteenpäin, eli nyt me ollaan saatu ne sisäiset korkokannat tänne onnellisesti, ja nyt täällä sanotaan sitten, että tämän jälkeen voit saadulla sisäisellä korkokannalla laskea nettonykyarvoja A-kohdan tapauksesta, joten nyt meidän täytyy niin kuin ruveta rakentaa sitä A-kohtaa tänne nyt sitten, tänne kohtaan, ja me voitaisiin tehdä se nyt sitten tähän kanssa niin, että se olisi niin, eli tässä olisi nyt sitten, meillä olisi se nykytila, tai oikeastaan voisi ajatella niin, että meillä olisi siinä, no joo, me voitaisiin sinne ajatella nykytila, niin nyt tässä tehtävänannossa ajatellaan niin, että tämä tapahtuisi niin kuin tässä ensimmäisen vuoden aikana nyt sitten tämä, että me saadaan ensimmäisen vuoden nettotulot arvioidaan 10 000 arvoiseksi, niin että se tapahtuisi niin kuin nyt sitten tässä heti. Eli tämä olisi nyt sitten 10 000. Ja jos tämä nyt sitten väärin tässä ajattelee, että ajattelisi, että se tapahtuu täällä ekana vuotena vasta ja nykytila on 0, niin kyllä sekin hyväksytään. Tosin siinä nyt käy sitten niin kuin toisaalta. Mä voin näyttää, miten se menee. Mutta sitten tässä sanotaan, että sen jälkeen ne arvioidaan nousevan 3% vuosittain 6 vuoden ajan. Eli tulee 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja eli jos ajattelisi, että mä pistän tämän toisen tänne nyt sitten kanssa. Eli jos ajattelin niin, että nykytila olisi se, että me ei saada mitään, ja sitten, että meillä olisi ekana vuonna tulisi tämä 10 000. Ja sitten meillä olisi siitä seuraavat 6 vuotta, eli 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja sitten täytyy tietysti tulla vielä 1, eli 7. vuosi, niin mä voin näyttää, että millä tavalla se sitten eroaa tästä tilanteesta, mikä meillä täällä on. No, se mikä on yhteistä molemmille on se, että tässä nousee nyt tämä 3% tämä, ja sen nyt ehkä kaikkein helpoiten saa tuosta laskettua sitten, kun kertoo tällä 1,03 aina sitten tämän edellisen, eli tuossa tapauksessa tuon. Ja sitten kun tuon nyt sitten tästä ottaa, niin saa näin. Ja jos me tarkistetaan vaikka tämä, niin siinä on 1,03 kerrottu tuo edellinen tulos, joten tämä nyt niin kuin vaikuttaa ihan lupaavalta. Ja jos sen tekisi täällä, niin vastaavalla tavalla 1 plus tuosta noin kerrottuna sitten tuo. Ja sitten vetästään toi alas, niin tulee tähän kohtaan sitten kaikki näitä lukemia. Noin. Eli siinä nyt on laskettu sitten tämä A-kohdan tilanne, että miltä se nyt sitten niin kuin näyttää. Eli
meillä olisi siellä 10 tonnia ja sitten meillä olisi tämmöistä, että tämä nousisi täällä sitten eteenpäin. Ja sitten me lasketaan, että mikä on tämän nettonykyarvo. Ja nyt me käytetään, täällä on annettukin vinkki, eli tällä sisäisellä korkokannalla, mikä me ollaan tästä saatu, eli 22,62% me lasketaan nettonykyarvo tämän A-kohdan tapauksessa. Jos me saadaan yli 30 000, niin silloin tämä A-kohta on kannattavampi, ja jos alle, niin B-kohta on kannattavampi. Ja tehtävänä on näyttää, että minkä nettotuoton B-kohdassa pitää olla, jotta B-kohta on A-kohtaa kannattavampi. Likimäinen tulos riittää, tärkeintä, että Excel on oikein. Joo, hyvä. Niin nyt me lähdetään laskemaan nettonykyarvoa tässä tapauksessa, niin nyt kun meillä on täällä eri lukemia, niin me ei voida käyttää suoraan sitä PVtä, vaan meidän täytyy käyttää sitä NPVtä. Ja NPV on muuten sama, mutta sitä käytetään silloin, jos nuo lukemat on tuossa eri. Ja ratehan me saadaan tuosta, eli se on nyt, että toi on se käytettävä korkoprosentti, ja kaikki arvot me saadaan tästä. Ja nyt sitten se laskee meille sen nettonykyarvon, joka tässä tapauksessa on 35 928. Ja jos sen laskisi näin, miten se on tässä, niin silloin tässä tulee nyt sitten sama rate, tietysti täytyy ottaa. Ja sitten nämä arvot tästä näin, eli tuo ensimmäinen nollakin pitää huomioida. Niin nyt tässä tapauksessa sitten käy niin, että tämä jo jää alle tämän 30 000, niin sitten sen takia niin kun tässä tapauksessa niin tästä keissistä niin se olisi niin kuin kaikilla näillä nettotuloilla sitten tämä B-kohta olisi itse asiassa A-kohtaa parempi. Ja kyllä mä senkin hyväksyisin, koska tärkeintä olisi niin kuin se, että tämän idean täällä nyt sitten näyttää. No miten tämä nyt menee, niin nyt sitten jokaisessa näissä tämä sama tänne näin. Noin, eli nämä on nyt ihan, paitsi että nyt se teki jotakin outoa. Eipä se tehdäkään nyt näin. Katsotaan, ymmärtääkö se nyt. Ei ymmärrä. Meidän hieno Exceliin me ei nyt oikein. No täytyy sitten tehdä varmaan näin. Kokeillaan, jos se nyt suostuisi. No nyt näyttää paremmalta. Paitsi että tuo viimeinen. Jostain sitä tykkää niin kuin laskea niitä vähän vissiin eri tavalla. Katsotaan nyt piruuttaa vai ymmärsikö se? No on se oikein, joo, ei mitään. Ei mitään hätää, eiköhän se nyt saada sinne. Joo, no nyt sinne on niin kuin kaikki nämä, eli vähän tämmöistä niin kuin säätämistä, mutta nyt mä tein sen takia, että nyt mä pystyn niin kuin tämän viimeisen tämän nettonykyarvon kaavan kanssa tänne nyt sitten ihan vaan kopipastaamaan. Eli tästä se ottaa täältä, menee tätä sisäistä korkokantaa yhden eteenpäin, niin sen takia mä tein nyt tämän. Ja tuossa kohtaa te huomaatte, että tässä tapahtuu sitten tämä muutos. Eli tuota kohtaa tässä nyt kysytään, että missä kohtaa tämä A-kohta olisi sitten nettonykyarvoltaan pienempi kuin tämä 30 000. Ja tuossa sen nyt sitten huomaa. Eli siinä tapauksessa, kun tämä B-kohdan tulos täällä on jossain 38 ja 40 000 välillä, niin siinä kohtaa tämä B-kohta alkaa muuttua sitten kannattavammaksi kuin tämä A-kohta. Ja näin ollen tämä A-kohta, niin tämä ikään kuin menee koko ajan tässä huonompaan tai pienempään summaan. Ja tietysti se johtuu siitä, koska tätä sisäistä korkokantaa täällä koko ajan ikään kuin nostetaan, niin se on siinä se syy. Eli tässä niin kuin täällä loppuvaiheessa, B-kohdan loppuvaiheessa, niin tämä sisäinen korkokanta on jo niin kova, että tosiaan tämä A-kohdan
nettonykyarvo jää sitten alle sen 30 000. Ja tässä on niin kuin tämän tehtävän idea. Ja tosiaan, jos sen nyt olisi tehnyt näin, niin tässä kävisi niin, että jo heti tässä alussa huomaa, että tästä tuli alta tämän 30 000. Ja nyt kun tätä tehtävää tekee, niin ehkä tämä nyt on vähän epäselvästi tässä sanottu, että kumpaa tässä nyt tarkoitetaan. Tarkoitetaanko tätä kohtaa, vaikka tarkoitetaanko tämmöistä tilannetta, mutta ei se niin kuin tätä laskua nyt sinänsä muuta, että jos sen osaa tähän tehdä, niin kuin todettu, niin kyllä mä nyt nämä molemmat sitten tässä tähän hyväksyisin. Ja tässä olisi nyt tämä viimeinen paha tehtävä sitten laskettuna, että ihan sinänsä niin kuin mielenkiintoinen tehtävä, että on ihan itse sen kyllä keksinyt, ehkä se siltä myöskin näyttää. Joo, tämmöisiä tehtäviä, että toivottavasti tästä oli nyt teille jotakin iloa ja näitä nyt, että teillä tämän jälkeen pitäisi olla sitten niin kuin nämä matematiikka hallussa, mitä nyt tässä nyt sanotaan niin kuin P2P-myynnissä nyt yleisesti ottaen ehkä Tranomin tyylisissä tehtävissä nyt sitten tarvitaan. Että tietysti jos te niin kuin menisitte jonnekin sisäiseen laskennan juttuihin tai jonnekin muuhun vastaavaan kirjanpitoon ehkä, niin teidän pitäisi vähän sitten vielä jumpata, mutta tyypillisesti niin kuin myynnissä tai markkinoissa nyt ei ehkä tän enempää sitä niin kuin tarvita matematiikkaa. Jep, eipä tässä ihmeempää, niin ei muuta kuin tämmöisellä sitten eteenpäin ja sekatkaa ihmeessä uudestaan tämä, jos tuntuu, että jäi vähän joku epäselvää, tai kysykää sitten, jos tuntuu, että ette ymmärtänyt. Mutta ei muuta kuin kaikkea hyvää teille ja tsemppiä taas seuraavissa kursseissa. Morjes!